Kauan toi kestää? Toinen ja viimeinen erä avustajat kehästä. Kauan toi kestää? Noniin, alkakaa nyt 3 minuuttia. Noniin. Suoraan kaulaan. Tänne näin. Oikeesti. Ei vittu, en mä tommosta pysty. Tänne näin. Mä lyön No ylös. niin. On hirveet vittu. Pystytkö jatkaa? Ei vittu, saatan. 2, Toi 3, on vittu hirveet. 4, En mä tommoseen pysty. 5, 6, Pakko ottaa vähän etäistä. 7, 8. Noniin, koskettakaa. Pakko ottaa oikeesti etäistä. Lyö vähän ylemmäksi iskuja. Tää on vittu pahassa. Ei tästä tuu mitään, jos saat tuo kauan. No vittu, tuu ite kokeilemaan tota. No niin, lyö naaman alueelle. Ai saatana. Joo, kaula yläpuolella. Joo. Kunnon pommia vaan. Jos pystyt. Noniin. Pysy Krisu koko ajan suoraan se edessä. Ai vittu. Ei vittu, ei tosta tuu mitään. Nyt sarjaa. Hyvä. 3 iskua. Krisu vatsaa. Vasemman. Noin. Suora käteen. Ja yleisö buuaa Krisulle. He eivät tykkää hänen tyylistään. Buu. Harri on selvässä pistejohdossa. Nyt pitäisi Krisun tehdä jotain. Tyrmäävä isku. Lyö sitä täysiä. Löpää. Sekin. Noniin. Sieltä tuli pisteet. Nak. 10 sekuntia. No niin, viimeinen rynnistys nyt Krisu. Tule. No niin, viimeinen rynnistys. Lähelle. No niin.